Kiitos katsojat, kiitos Media Spacein tilaajat, nyt se on täällä, 3000 tilaajaa on täynnä, nyt se alkaa vittu Crazy Vittu Star Wars Hullabaloo viikko ja se alkaa meillä tällaisella DVD-paketilla, jossa on Star Wars Ewoks Adventures. Ensinnäkin hei, joo, tosiaan, niin eihän tätä ole puhuttukaan kuin koko tämä alkuvuosi, eli mähän on luvannut, että kun kanavan tilaajamäärä saavuttaa 3000 määrän, niin silloin mä alan sitten käymään Star Warsia, kun sitä on niin paljon aina puhuttu. Kaikki aina tykkää kysellä Star Warsista jotain jo. Kiitoksia sinne YouTube-katsojalle Gordon Freeman. Tämä mies on niin ihana mies, että hän lahjoitti mun katseltavaksi tämmöisen DVD-paketin tosiaan. Tässä on 2 televisioelokuvaa, siis Ewoks Adventures ja Caravan of Kourake vuodelta 84 ja sitten seuraavana vuonna ilmestyi The Battle for Endor. Nämä oli ABC-televisiokanavan tuotantoja, mutta George Lucas oli tuottajana ja niin kuin semmoisena supervisorilla tässä, mutta mun mielestä mitään muuta tekijöitä, ainakaan merkittäviä tekijöitä sitten on tuosta Star Wars-elokuvasarjasta. Tämä on selvästi TV-tuotanto, selvästi näkee, että tehty halvemmalla. No, juoni tässä on semmoinen, että pari tyyppiä on haaksi rikkoutunut avaruusaluksella sitten tänne Endoriin. Kaikki muistaa Jedin palussa se paikka, missä nämä evokit asuvat sitten, mihin sitten Imperiumi rakentaa sitä kuolontähden sitä command basea tai joku se mikä energia-asema tai joku semmoinen, mikä ne sitten tuhoo siinä Jedin palussa. Tässähän sanotaan, että join your favorite Star Wars characters, the Ewoks. Okei, tässä on heti asiavirhe. Kuka oikeasti? Myöntääkö joku siellä katsojista, että hänen suosikki Star Wars-hahmonsa ovat Ewokit? Mä en tiedä ketään, joka sanoisi, että hän tykkää kaikista eniten Ewokeista. Okei, oletetaan, että semmoisia henkilöitä on. Joo, niin ne haaksi rikkoutuu, se on nainen ja mies, ja ne etsivät lapsia, ja sitten saapuu tää, mikä se nyt olikaan, se oli se Gorax, hirveen kokonaan jättiläistyyppi, saapuu paikalle ja sitten leikkautuu alkutekstijakso. Sitten me tapaamme sitten nämä lapset sitten, jotka on Ewokit ottanut sitten hoivaansa. Ewokithan ei puhu mitään, ne vaan ääntelee. Eikö nyt mä muista. Joo, mä eilen katsoin tämän, tämäkin unohtui jo. Eikö ne Ewokit menee sinne avaruusalukseen, ne löytää sen. Ja sieltä se mutta jostain, tiedätkö, luukusta löytyy tämä poika ja tyttö. Ja sit he vievät sinne Ewokin majaan. Ja siellä sitten tää sanoo, että voi saatanan perkeleen paskapäät, vittu saatanan karvaset persereijät. Nyt meidän pitää löytää mutsia ja faija ja Ewokit sitten jotain tekee tämmöstä. Mace ja Sindel sitten yön turvin päättävät sitten paeta täältä, tai lähteä niinku salaa pois Ewokien tykö. Ja sitten siellä metsässä kohtaavat tämmöisen hirveen mammut tai suden ja dinosaurusten risteytyksen. Se oli hienosti tehty stop motion. Mä oon sucker tämmöisiin efekteihin. Siis ILM on tehnyt tehosteita tähän, mutta siis ei tässä niin kauheasti ole tehosteita, jos vertaa Star Warsiin sitten. Tää oli justiin tää metsän dinosaurushirviö, niin se oli tehty niinku stop motionilla sitten. Ja no kuinka ollakaan nämä Mace ja Sindel sitten menee piiloon tämmöisen puun rungon sisään ja aamulla sitten, kun ne totta kai nukahtaa kesken dinosaurushyökkäyksen siinä, niin kukapa ei. Niin aamulla ne sitten taas Ewokit, ne on tullut ettiin niitä, ne löytää sitä. Ne löytää myös sitä dinosauruksen, oliko se sitten ne tappaa ne Ewokit, ne sen dinosauruksen, niin siitä dinosauruksen pannasta löytyy sitten joku tämmöinen tracking device, niin kuin sen Fajan device tai jotain. Siitä jotenkin tämä Mace päättely, että okei, meidän äijä on elossa sitten, no. Sitten ne Ewokit sanoo, että Gorax on saanut ne vankilaa, että se asuu siellä jossain Gorax-vuorilla sitten, se näkyy siellä miljoonan kilometrin päässä. Ja siinä se about sitten on. Eli koko filmi, sanotaan niin kuin, tämä 45 minuuttia tästä eteenpäin, on sitten tätä Ewokien ja Macen ja Sindelin matkaa sitten tänne Gorax-vuorelle sitten. Ja siinä tapahtuu kaiken näköistä vaaraa ja vaarallisia tilanteita sitten, että
hyvin perinteinen tämmönen Hannu ja Kerttu, tämmönen se lasten seikkailutarina. Ja siis täytyy myöntää, mä en ollut ikinä nähnyt tätä. Mä en ole ikinä lapsena nähnyt tätä. Mä en ole ikinä nähnyt. Mulla on ollut se VHS tästä Caravan of Courage. En kyllä millään muista, kelle mä vaihdoin sen johonkin, mutta mä en millään muista mihinkään ja koska. Mutta mä en ikinä kerennyt katsoa sitä. Mutta kiitos siitä tosiaan Gordon Freeman, että lahjoitti tämän, niin nyt mun ei tarvinnut mun VHS-rippejä sitten katsella, vaan pääsin katsomaan oikein digilevyltä, sitten DVD-levyltä. Tää on julkaistu 2004 vuonna, ja mun ymmärtääkseni tää on ainoa julkaisu näistä, mitä on DVD:llä julkaistu, ja tää on myös sillä tavalla, koska tää on TV-elokuva, niin tämähän on 4:3 kuvalla sitten. Vaikkakin näillä oli kyllä rajoitettu, teatterirelease oli kyllä, niin kun, ei USA:ssa, mutta ainakin Australiassa ja joissain Euroopan maissa, ehkä Suomessakin, who knows. Niin, mutta juu, sittenhän ne saapuu sinne Gorax-vuorelle, ja no, en mä nyt varmaan spoilaa hirveästi, mutta kyllä, siellä on iskä ja äiskä on elossa, ja täytyy kyllä sanoa, että vittu kun ne löytyy sieltä, niin ne on sieltä tässä häkissä, jumalauta, pistetään klippi tähän. Häkin reijät on niinku niin isot, siis ne mahtuisi varmaan yhtä aikaa ryömiin niistä ulos. Ne on niin laiskoja vaan, ettei ne halunnut lähteä ulos. Kyllä on hienoa. Se on vähän semmoinen vanhempainvapaa oli näille ilmeisesti tämä Goraxin vangiksi joutuminen sitten. Muita hirviöitä, koska hirviöthän on näissä filmeissä se suola, niin tässä on jättiläishämähäkkejä. Itse asiassa varmaan oli kopioitu Lord of the Rings-kirjasta se kirja, kun se on se jättiläislukki ja sitten se yksi puukottaa sitä sinne niin kuin heikkoon kohtaan siellä rinnan alla. Se oli varmaan ehkä kloonattu siitä, mutta selvästi näki, että siinäkin oli niissä hämäkissä oli siimoja kiinni, että siimoilla ne on operoitu. Mutta jos en väärin muista, niin se justiin se dinosaurus taisi olla ainoa stop motionilla tehty efekti, ainakin merkittävä efekti, mutta joo. Evokit, ne on tässä pääasiassa justi ja vähän huonosti tehty kyllä tässä, siis niin kun, ne ei ole kauhean ilmekkäitä, ja siis selvästi ne näkee, että okei, ne on pieniä ihmisiä, niin kun ne on jossain, tiedätkö, karvapuvussa siinä, ihan selvästi. No, mutta it is what it is. Ja sitten tää itse Gorax, niin se on semmonen äijä, se on ihan hauskasti maskeerattu äijä kyllä, mutta tulee vähän väkisinkin mieleen toi italialainen monsterifilmi Yeti kyllä siitä. Toki se on, tässä leffassa Gorax on kyllä paljon paremman näköinen kuin italialainen Yeti, kyllä se on aivan saletti joo. Mitäs tästä nyt sitten sanois? Se on, no, mulla ei siis ole mitään nostalgia-fiiliksiä tähän, että niin kun, mä en osaa innostua tästä sillä lailla, kun vaikka joku, joka on nähnyt tämän tuoreeltaan silloin, kun tämä on ollut uusi. Mutta niin kun, siis sanotaan näin, että kyllä mä tämän mieluummin katon, kun jotain näitä tämmöisiä uusia, vaikka Harry Potterit. Ensinnäkin jo sen takia, että siis tämä kestää vähän reilu 90 minuuttia, että niin kun tämä ei, mun ei tarvitse jumalata 2,5 tuntia katsella tätä, että niin kun siinä jo periaatteessa ollaan jo voiton puolelta kyllä. Mutta ihan oikeasti, kyllä tästä olisi pystynyt ihan helposti ne tylsimpiä juttuja poistaa sitä matkaosuudesta, niin tämän olisi helposti saatu ängettyä varmaan niin johonkin 75 minuuttia. Sitten se olisi ollut tosi hyvä kyllä oikeasti. Paljon parempi vielä. Mitähän mä nyt antaisin tälle? Annetaan nyt 2 tähteä, annetaan tälle. Että niin kuin, tämä on oikeastaan just semmoinen, mitä mä odotinkin. Että niin kuin, ei tässä niin kuin sinänsä vikaa ollut. Että jos nyt pystyy katselemaan ylipäänsä tuommoista, niin siis se niin kuin sinä niin kuin ärsyttänyt. Niin kuin, siis se olisi ollut iso niin kuin riski, että se voisi ärsyttää ihan saatanasti. Mutta ei tämä nyt sillä lailla ärsyttänyt kyllä, että niin kuin ärsyntymättä voi katsella tämän kerran ainakin läpi kyllä. Että siinä mielessä onnistunut lasten Star Wars-elokuva. Kyllä. Nyt mä taidan mennä tästä katselemaan sitten tämän jatko-osan The Battle for Endor. Tämä oikein jännittää. No niin, I am back. Ja nyt on tullut sitten katsottua myös tämä evokkiseikkailu, jälkimmäinen niistä Battle for Endor, eli taistelu Endorista. Joo,
Täytyy sanoa, että mulla ei ole kyllä hevo helvetin mitään odotuksia tähän leffaan, kun aloin katsomaan, mutta todellakin yllätyin positiivisesti. Siis tämähän on varsin pätevä seikkailufilmi verrattuna siihen yhteen, joka oli ihan tämmönen vähän niin kuin pikkuvauvojen satu, niin tää oli sitten vähän enemmän, vähän ehkä vanhemmille suunnattu. Ainakin kerinaasti paljon jännempi ja tästä tapahtui paljon enemmän ja juoni oli ehkä vähän synkemmän sävyinen, kyllä. Eli se alkaa siitä, kun tämä sama niin porukka, ketä Haaksi rikkoutui tässä ensimmäisessä osassa, eli poika, tyttö, mä taas unohdin heti nämä nimet tässä, eli poika, Mace ja tyttö, Sindel ja heidän vanhempansa ovat sitten korjaamassa tätä avaruusalusta, että ilmeisesti tämä tapahtuu ehkä viikko pari sen ykkösosan tapahtumien jälkeen. No sitten käy niin, että semmoinen pahisjengi hyökkää sinne kylään, evokkien kylään ja tappaa ihan kaikki King Terak johtaa tätä pahisjengiä. Se on vähän tämmönen Skeletor, He-Man Masters of the Universe, Skeletor-tyyppinen jengi sitten. Ja ne haluaa oppia, kato, tämän avaruusaluksen tähtienergian salaisuuden, joo. Siksi ne tulee sinne ja tappaa kaikki, ja sitten pöllii siitä sen joku avaruusaluksen voimalähteen sitten, joo. Joo, niin siis kun sanoin, että tappaa kaikki, niin tarkoitan tappaa melkein kaikki. Eli siis ainoastaan tämä Sindel, siis vittu tämä nimi tein, Sindel jää ainoastaan eloon. Eli siis usko tai älä, siis Sindelin porukat tapetaan kyllä, ja sitten Sindelin velikin tapetaan. Kyllä, joo, siis tämä pahis tyyppi raiskaa se veljen kyllä. No okei, ton mä valehtelin kyllä, se olisi jo vähän ehkä liikaa. Mutta ihan oikeasti, porukat kuolee ja veli kuolee ja siis tämä Sindeli jää yksin sitten. Ja kuuleman mukaan George Lucas oli oli lapsiensa kanssa katselemassa ja se oli sitä itävaltalaista Heidi-ohjelmaa niin nähnyt. Että siinäkin Heidi on tämmöinen orpo. Ja hän halusi tähän seuraavaan elokuvaan sitten, että tämä lapsi on niin kuin, nuori tyttö on ainoastaan elossa tässä ja joutuu itse seikkailemaan sitä. Sitten, lieneekö tämä olla, siis tämä on tätä samaa aikaa George Lucasilta, eli 85 vuonna, kun itse asiassa tuli 84 toi kadonneen, tai Tuomion temppeli, mutta siis tätä synkkää eroaikaa varmaan, että onkohan sitten tämä sitten vaikuttanut tähän synkkään asenteeseen, mahdollisesti kyllä. Että selvästi darker tone on tässä kyllä. Tän on ohjannut edelleen samat tyypit kuin se edellisen, eli Jim Wheat ja Ken Wheat, nämä on ilmeisesti veljekset sitten, ja ILM on tehnyt efektit, ja tässä ei ole niin paljon stop motionia, tässä oli niitä jotain dinoja, millä ne ratsastaa, ja sitten oli kuin semmoinen lentolisko oli, mutta siinä oli ainoat ILM-efektit, mutta sitten tässä on paljon enemmän näitä maskeeraustehosteita, siinä on näitä Skeletorin joukkoja, mä koko ajan sanon sitä Skeletoriksi, se pahis on niin Skeletorin tyyppinen ja olona, ja se asuu myös linnassa, niin kuin hienoa se on. Siis tässä on tapetaan aika paljon. Siis tässä laaserit viuhuu ja äijä tippuu kuin raatteen tiellä tässä, että niin, ottaen huomioon, mikälainen se edellinen oli, niin tää oli kyllä niinku vau, wow, semmonen vau wow kokemus kyllä. Eihän se kokonaan yksin ole sitten tää Sindel, vaan sitten sillä on se evokki, Wicket, mikä oli edellisessäkin osassa sitten sen kaveri, niin siitä on tullut niin tosi hyvä kaveri. Ja ilmeisesti se on oppinut myös puhua englantia, eli siis tässä evokit puhuu englantia, että mä en kyllä muista mitenkään, että puhuuko ne Jedin paluussa englantia, mutta mä en oikein kauheasti ehkä tykkää tästä ideasta kyllä, että se on. No, mä en muutenkaan tykkää evokeista, joten ihan kai sama, mitä ne puhuu, Indokiinaa tai englantia. Ivan sama meikäläiselle, kyllä. Joo, overall, paljon parempi kuin edeltäjänsä, siis toimii paljon paremmin, ei todellakaan tämä mikään maailman paras elokuva, mutta kenties mä en kehun nyt tässä sillain kohtalaisen vapautuneesti, koska siis mä en odottanut mitään, että niin, mä odotin yhtä niin kuin tämmöistä lapsellista satuelokuvaa, niin kuin toi ensimmäinen, mutta niin, tässä on tosi paljon toimintaa, tosi paljon actionia, just semmoista fantasia-actionia, laasereita, taisteluja ja semmoisia, just semmoista, mitä pitääkin, tyrmiä, tämmöistä, just semmoista, mitä niin kuin Masters of the Universe actionia. Siis minä en anna tälle 4 tähteä, mutta mä voin 3 tähteä antaa kyllä tälle. Ehkä ja iso plussa perään, koska niin kuin siis tää oli just tää yllätysmomentti, mikä nyt hämmensi mua tässä, mutta niin kuin joo, paljon parempi ja no tässä ne varmaan sitten on tämä evokkien seikkailu, tuskin enää ikinä tuu lisää evokkeja, koska mä vähän veikkaan, että Disneyllä on ihan muut intressit kyllä mielessään tämän Disney tai tämän Star Wars
Star Wars-franchisen osalta, kun jatkaa Evokkien seikkailu. Joten kiitoksia Evokit todella paljon kyllä, ja kiitos vielä Gordon Freemanille tästä hienosta dupla DVD:stä sitten. Ja nyt on nämäkin sitten tämän pojan elämässä katsottu. En nyt tiedä, tuleeko näitä nyt ehkä itsestä, itse, niin kuin itse omassa se tykö... Tuleeko niin kuin itse katsottua näitä uudesta? Kenties jos joku haluaa niitä katsoa, vaikka jos joku lapsi tulee kylään tai jotain semmoista, niin jos se haluaa katsoa, niin voisin mielelläni näyttää kyllä mielemmuntään toisen sitten. Tämä riippuu ehkä iästä. Niin kuin se tämä niin kuin jälkimmäinen osa saattaisi olla, niin pienen lapsen saattaa olla jopa liian jännä. Niin kuin, siis sanotaan joku 5 vanha, niin se voi olla jo, on tosi paljon jännä. Mutta siis tämä oli selvästi, ensimmäisessä on vähän jänniä kohtauksia, mutta kyllä tässä on vielä paljon enemmän tässä. Evokin Battle Endorista, joo. Semmonen oli ensimmäinen Star Wars Hulabaloo, ensimmäinen spesiaalivideo. Kiitos kun jaksoit katsoa, ja hei, pistähän kanava tilaukseen, jos ei se ollut vielä tilauksessa, ja pistä peukkua, jos tykkäsit tämmöisistä videoista, ja hei, muista kertoa kaverille, että jos sitä kiinnostaa Evokit, niin vittu, täällä pesee Evokki arvostulaa, pakota se katteleen sen sieltä. Nyt sä tänään Evokki, niin nyt tuut kattelemaan Evokkia, senkin Evokki, niin semmoista. Okei, nähdään seuraavassa Star Wars Hulabaloo videossa. Kiitoksia. Moi.